Tervehdys kaikille. Ja mennäänpä suoraan itse asiaan, eli tähän arvosteluun. Ja tänään arvostelussa on tämä Arrow-videon julkaisema Years of Lead, tämmöinen italialainen toimintatrilleri boksi, missä on viisi toimintaleffaa, tai pitäisi olla. No käymäpä läpi heti ensimmäinen leffa, eli tämä Savage Tree. Ja tämä leffa on aika outo, tämä juoni. Tässä on niin 3 tämmöistä työntekijää jossakin firmassa, ja jostakin kumman syystä nämä vaan yhtäkkiä vaan alkaa tekemään rikoksia. Ja sitten loppujen lopuksi, mitä pitemmälle tämä leffa menee, niin sitä raaemmaksi ne rikokset menevät. Ja tässä leffassa on semmoinen poliisi, mikä jahtaa niitä sitten loppujen lopuksi, mutta tämä ei koskaan oikeastaan muutu kunnolla oikeastaan thrilleriksikään. Tämä vaan oikeastaan näyttää ensimmäisen tunnin aikana tyyliin sitä, kun ne tekee niitä rikoksia, ja sitten se muuttuu tämmöiseksi, jonkunlaiseksi thrilleriksi. Tässä on hyvää musaa tässä elokuvassa, mutta tämä pääteema, mikä siis on se hyvä musa, se soi ihan jumalattoman monta kertaa tämän leffan aikana. Siis niin monta kertaa, että siihen oikeasti kerkeä kyllästyä. Ja joo, on se hyvä, mutta kaikilla rajansa kuitenkin. En mä tiedä. Mun on pakko sanoa, että mä en tästä leffasta oikeasti suoraan sanottuna välittänyt oikeastaan minkään vertaa. Tosiaankin niin kuin mä sanoin, tämä juoni on vähän outo, ja tosiaankin näille ei anneta minkäänlaista motiivia, minkä takia nämä 1-2 yhtäkkiä vaan suoraan sanottuna sekoaa ja alkaa tekemään näitä rikoksia. Siinä on ehkä tämmöistä pientä yhteiskunnallista sanomaa, että siinä annetaan vähän tämmöistä vihjettä tyyli, että olisiko joku työelämän paine tai jotakin tämmöistä näin, mutta en mä nyt tiedä. Siis se on niin hatara tyyli se motiivi siinä tyyli, mitä siinä ehkä yritetään hakea, että siis ei se oikein toimi tässä leffassa. Tässä on yksi tosi helvetin hyvä kohta tässä leffassa, ja se on tämmönen trukkikohta, missä tämä pääpahis murhaa tämmöisen naisen trukilla. Ja se on oikeasti aika yllättävä aion näköinen efekti, jopa 70-luvun elokuvan tyyliin. Että sitä alkaa miettiä, että oh my god, eikä ne oikeasti tappanut tätä naista. No ei nyt ehkä kuitenkaan, tämä on ihan vitsi, mutta kuitenkin. Joo, niin kuin mä sanoin jo tässä, mun mielestä tämä oli ehkä ehdottomasti tämän boksin huonoin elokuva. Mä en oikeasti, siis tää oli vielä lyhyin näistä leffoista, ja tää oikeasti tuntui että tää olisi ollut joku 2 tunnin leffa, mutta tää on alle tunti 30, ja siis tää on ihan jumalattoman tylsä. Mä en oikeasti saanut tästä mitään irti. Ehkä joku muu saa, mutta omaan makuun tää ei millään lailla ei iskenyt. Blu-rayn kuva, no ihan ok. Siellä täällä on vähän printtivikaa ja oli aika paljon raetta tai rakeista kuvaa. Johtuu tietenkin tästä source-materiaalista, mutta siis tämähän on tosi vanha elokuva. Mutta siis ei tämä nyt mikään super huono kuva ollut. Se ihan ok. Ja ääni oli sama. Se on sitä normaali monomeininkiä, mitä tähän aikaan on ollut. Ja se oli italiaksi, vaan ei ollut englantiduppia ollenkaan, jos joku sitä kaipaa tähän elokuvaan. Mutta joo, mennään seuraavaan elokuvaan. Seuraava elokuva, minkä mä katsoin tästä boksista, oli Like Rabid Dogs. Ja tää oli aika yllättävän sleazy-pätkä. Siis sanotaan ihan sillä lailla, että tämä melkein keikku jopa enemmän ehkä pehmopornon puolella, suoraan sanottuna kuin thrillerin puolella tai toiminta-elokuvan puolella. Tässä on tämmöinen rikollisjoukko tyyliin, 3 henkilöä taas kerran, 1 nainen ja 2 miestä, jotka tekee tämmöisiä rikoksia ympäri kaupunkia. Ja sitten taas tämmöinen poliisi periaatteessa jahtaa sitä. Näissä on aika lailla samanlainen tämä pääperusidea tyyliin, että on rikollisia ja sitten poliisi jahtaa heitä. Ja tämä poliisikin välillä on vähän sillä, että se pyörii vähän tämmöisen vähän Dirty Harry-mäisessä meiningeissä, että ehkä vähän rikotaan osittain jopa lakiakin. Että ei olla ihan täysin puhtoisia tässä, tai tämä poliisikaan ole. Joo, todellakin siis tässä leffassa on yllättävän paljon alastomuutta, ja siis
tämä luo tästä leffasta sitten vähän ikävä kyllä tämmöisen näitä, siis nämä ei oikein nämä kohdat sovi tähän leffaan, siis tämä liika-alastomuus, koska mä sanon, että joka 10 minuutin kohdalla on joku yläosattomissa aika lailla, tai sitten tapahtuu jotakin muuta tosi niin kuin, ällöttävää, koska tässä on pari raiskausyritystä tässä leffassa, mitkä ei siis niin kuin, mä en ole koskaan tykännyt tämmöistä kohdista niin missään elokuvissa suoraan sanottuna. Tässä se ei oikeastaan edes tuo tähän tarinaan yhtään mitään muuta kuin tyyliin, että yleensä niin näitä huonoja elokuvan tekijöitä, niin tämä oli heille semmoinen tyyliin keino saada niin alastomuutta tai naisalastomuutta valkokankaalle. Ja se on aina ollut vähän semmoinen, tai on ollut huono tekosyy näille kohdille. Ja joo, tämä oli ihan ok. Ehkä joku, joka tosiaan tykkää tämmöistä tosi sliisyistä leffoista, voi saada tästä vähän ehkä enemmänkin irti. Oli tämä parempi leffa kuin tuo edellinen, tämä Savage 3, koska no joo, tässä oli vähän enemmän toimintaa suoraan sanottuna. Ja enkä nyt puhu vaan pelkästään alastumiskohdista, vaan ihan muutenkin toimintapuolelta. Tämä oli ihan ok. Kyllä tämän katsoi. Tässä oli kans kuva, oli ihan ok. Ääni oli ihan ok. Tässä oli kans vaan periaatteessa vaan Italia duppi, että ei ollut englanninkielistä ääntä ollenkaan. No sitten seuraava leffa ja ehdottomasti tämän boksin ehdottomasti parhain leffa, Colt 38 Special Squad. Ja tässä on oikeasti mahtava alku tässä leffassa. Tässä on myös tämmöinen rikollisjoukkio, mikä periaatteessa tekee rikoksia ja jossakin vaiheessa muuttuu jopa tämmöiseksi vähän terroristimäiseksi järjestöksi, koska nämä alkaa pistämään ympäri Italiaa pommeja ja räjäyttelevät niitä sitten ja kiristävät tätä kaupunkia, mitä he terrorisoivat tyyliin. Ja sitten tämä on oikeasti tosi hyvä toimintatrilleri mun mielestä. Plus tässä on tosi hieno autostuntti junaan päälle. Ajetaan autolla tosiaankin junaan päälle ja siis niin todella hieno stuntti tyyliin. Ja tämä on niin siis ehdottomasti toiminnallisin leffa tästä koko boksista. Ja siis kaikin puolin toimiva toimintatrilleri. Tämä oli niin oikeasti semmoista, mitä mä niin ootin tältä boksilta ehkä enemmän, eikä tämmöisiä ihme-pehmopornoiluja tai tämmöistä tosi niin kuin, aika tylsääkin, ehkä tämmöistä yhteiskunnallista, ihmeellistä sanomaa yritettiin saada tyyliin, että kuinka kiristää vannepäätä tyylin työelämässä tai jotakin tämmöistä, näitä joku ihmiset voi vaan seota noin vaan, koska ei sitä oikeasti ehkä niin tapahdu. Tietenkin ehkä yhdellä ihmisellä silloin tällöin saattaa ehkä vaikuttaa paine niin kovasti tyyliin, että sillä tulee tämmöisiä tapauksia, mutta en mä niin 3 samassa työpaikassa, taitaa olla kova työpaine, että siinä työpaikassa ihmisillä alla tyyli ja se noin pahasti vaikuttaa. Tässä oli kanssa ihan hyvä kuvanlaatu ja ääni oli italiaksi ja taisi olla englanniksikin ihan duppi tässä leffassa. Ja oli niitä, missä oli kummatkin sitten kummatkin kielet. No sitten boksin seuraava leffa, Highway Racer. Tässä on pääosassa Maurizio Merli, ja jos joku joskus on katsonut näitä italialaisia toimintatrillereitä, niin tämä oli periaatteessa aika vakionaama tyyliin, osassa näistä leffoista tyyliä. Tässä se oli ilman viiksiä, niin täytyy sanoa, että heti niin tämä ukko näyttää tosi ouvolta ilman viiksiä. Se on vähän niin kuin Tom Selleck ilman viiksiä tai joku muu, mikä on, niin kuin, tai Chuck Norris niin ilman niin viiksiä tai partaa tyyliin. Että se näyttää niin tosi ouvolta. Että se niin nauratti heti ensimmäisenä tässä leffassa. Tässä on myös tämmöinen rikollisjoukkio, yllätys. Mutta tämä on enemmän sitten tämmöinen taka-ajoleffa tyyliin, koska tässä käytetään erittäin paljon autoja tässä leffassa. Tässä ei niinkään ehkä pyssytoimintaa niin sanotusti ole, mutta autolla sitten sitäkin enemmän kyllä ajetaan ja hurjastellaan. Ja autostuntit on oikeasti ihan hyviä tässä leffassa. Tämä on aika menevä. Ja tässä on yksi oikeasti aika tosi pahan näköinen stunttityyli, ja mä niin mietin, että
jos tuo oikeasti on ollut oikea ihminen, joka on tehnyt tuon stuntin, niin varmasti on loukkaantunut tyyliin, koska se oikeasti näyttää siltä, että se stuntti on mennyt jollakin lailla pieleen. Että siis niin kuin, ei varmasti selvinnyt se mies ilman sairaalareissua tuosta stuntista. Joo, tämä oli kans ihan katsottava. Tässä leffassa oli ehkä vähän se huono puoli, että tämä on aika pitkä. Tämä on tunti 40, taisi olla vähän yli. Ja se käynti aika käy, loppuako ehkä vähän liian pitkäksi, koska tässä on kuitenkin niin paljon tätä automeininkiä. Mä en ole nyt mikään semmoinen hirveä autopää niin sanotusti tyyliin, että joku ehkä saattaa saada tästä enemmän irti, koska tässä on paljon tätä automeininkiä. Ja tämä on erittäin viihdyttävä elokuva alusta loppuun asti kuitenkin, vaikka tämä on ehkä snadisti yli pitkä. Mutta muuten todellakin niin ihan katsottava elokuva. No sitten tämä viimeinen elokuva, No, the case is happily resolved. Ja tämä oli ehkä kaikista oudoin leffa tyyliin tässä boksissa, koska tässä on niin periaatteessa tämmöinen mies murhaa pellolla tämän naisen, tai yhden naisen. Ja sitten siihen paikalle sattuu tämmöinen toinen tavallinen kansalainen, joka näkee tämän murhan. Ja hän pääsee sitten karkuun tätä murhaa ja eikä ilmoita sitten ei ilmoita poliisille tästä asiasta, vaan jostain kumman syystä tekee aika yllättävän typeriäkin ratkaisuja, siis tämä silminnäkijä, koska tämä menee vähän, tämä leffa ei toimi siinä mielessä, koska mun mielestä tämä henkilöhahmo, siis tämä päähenkilöhahmo, tämä silminnäkijä, niin tekee oikeasti niin tyhmiä päätöksiä tyyliin, että se periaatteessa koituu loppujen lopuksi hänen kohtalokseen tyyliin tässä koko leffassa tyyliin. Tosinkin tämä murhaajatyyli, mikä tässä leffassa on, niin on tämmöinen joku iso kenkä, jonkunlainen professori, mikä on aika tunnettu vissinkin. Ja se ehkä sen takia sitten pelkäsi tyyliin tämä silminnäkijä tehdä tästä asiasta ilmoitusta, mutta mitä pitemmälle tämä leffa menee, niin se kuitenkin sitten jossakin vaiheessa tajuaa, että no pakkohan tästä on ilmoittaa, koska ne ei löyä sitä tekijää, siis poliisi. Ja siis että no totta kai, mutta se on siinä vaiheessa myöhäistä. Että sitten kaikki luulee, että hän on se murhaaja, koska tämä professori tyyliin leimaa hänet syylliseksi, tämän silminnäkijän. Ja tässä on vähän semmoista yhteiskunnallista sanomaa, että se on kritiikkiä poliisista ja poliisin metodeista, että siellä ei poliisi ei periaatteessa tee hommansa eli tutki asiaa, vaan uskoo tyyliin tätä isompikenkäistä ihmistä tyyliin ja hänen puheita tyyliin. Ja se koituu todellakin sitten tämän silminnäkijän kohtaloksi sitten nämä typerät päätökset, mitä hän tekee. Ja mä aika lailla spoilasin tämän kyllä koko leffan tyyliin suoraan sattuna tässä. Ja mä spoilasin sen takia, koska tämä leffa kuitenkin loppujen lopuksi on erittäin perustrilleri. Niin kuin tässä tämä pikkuinen yhteiskuntakritiikki, mikä tässä on, niin on ihan mielenkiintoinen, mutta sitäkin on aika vähän mun mielestä, että se on ehkä enemmän sinne loppua kohden tyyliin, siis silloin kun alkaa tämä silminnäkijän jallittaminen poliisin toimesta. Ja tämä ei todellakaan ole, siis mä melkein voisin sanoa, että tämä on ehkä enemmänkin draama kuin thrilleri. Ja siis mä en oikein käsitä, miksi tämä on tässä boksissa, tämä estää koko leffa, koska se on ihan siis tosi vähän toimintaa. Tässä on todellakin se alun murhakohta ja sitten tämä taantuu siihen tyyliin, että no se silminnäkijä pyörittelee silmiä tyyliin, että mitä hän tekee tyyliin ja sitten se jossakin vaiheessa päättää vaan, että se yrittää saada sen professorin tyyliin linnaa ja sitten se ei onnistu siinä. Siinäpä se koko elokuva olikin. Ja sitten se loppuu siihen. Siis se loppuu seinään tämä elokuva. Siis tämä on siellä täällä ihan hyvä. Siis tämä idea voisi toimia oikeasti jossakin toisessa, ehkä toisen ohjaajan käsissä ehkä vähän paremmin, mutta tämä oli
paikka aika suoraan sattuna tylsäkin elokuva. Ja iso asia, mistä minä tässä leffassa tykkäsin itseäni, oli musa. Se on tosi toimiva musa oli. Niin kuin yleensäkin näissä italialaisissa vanhoissa elokuvissa, niin yleensä musiikki on hyvä, ei tietenkään kaikissa, mutta tässä se toimii. Että joo, tämä viimeinen leffa oli kyllä tosi semmoinen, että jos boksin nimi on Years of Lead, eli kirjaimellisesti niin lyijyä vuosien varrelta niin sanotusti, niin sitten laitetaan tämmöinen elokuva, mikä periaatteessa on niin perustrilleri kuin olla ja voi. Mä sanon, että tämä on tehty ennenkin ja paremminkin tämä sama juoni. Oli se sitten amerikkalainen tai italialainen elokuva. Joo, no kuitenkin tämä Highway Racerin kuva ja ääni ihan hyviä kummassakin. Ei mitään, ehkä siellä täällä pientä printtivikaa kummassakin leffassa, erityisesti tässä No Caseissa. Ja mutta ei mitään semmoista tosi silmiinpistävää. Yhdestäkään leffasta mä en alkanut katsoa ekstroja ennen tuosta ainoasta hyvästä leffasta, koska en mä tiedä. Mä oon erittäin pettynyt loppujen lopuksi tähän boksiin, koska tässä olisi voinut olla paljon enemmän siis näitä toimintatrillereitä mun mielestä, niin kuin se Colt 38 leffa oli. Ja niin kuin mä sanoin, jotkut näistä leffoista saattaa olla, että ne ehkä iskee muihin ihmisiin ehkä vähän enemmän kuin minuun. Se ongelma tosiaankin oli, että tässä on niin vähän toimintaa näissä leffoissa. No, Highway Racessa ei niinkään, eikä tuossa Colt 38, että ne on ihan semmoiset, että niitä voi sanoa jo jonkunlaisiksikin toimintaelokuviksi, koska niissä ei ollut nyt ihan vaan pelkkiä puhuvia päitä tyyliin meininkiä. Tai sitten on ollut tämmöistä tosi turhauttavaa yhteiskuntasatiiria, mitä tuossa Savage Treessa oli, että se ei vaan toimi siellä, koska siis niin, se oli vaan semmoinen leffatyyli, missä 3 ihmistä vaan tekee rikoksia ja se oli se koko leffa periaatteessa siinä. Ja se on niin tylsää kateltavaa tyyli oli se leffa, että mä sanoin, että se olisi jopa vähän tylsempikin leffa kuin tämä viimeinen perustrilleri, mitä mä tässä äsken arvostelin, että joo. Mutta joo, tämmöisiä nämä leffat oli tyyliin. Mä tiedän, että näitä italialaisia toimintatrillereitä on paljon parempiakin. Niissä on paljon enemmän toimintaakin. Mä oon itse asiassa nähnytkin muutaman. Ja tää nyt oli vaan tämmönen mielenkiintoinen kun tästä annettiin, että tää olisi tämmönen hirveä toimintaelokuvaboksi. Ja sitten loppujen lopuksi tässä ei oikeastaan ole ehkä pari leffaa, mitkä voisi sanoa, että ne oli toimintatrillereitä. Että niin. En mä nyt ihan kaikille lähtisi tätä suosittelemaan tätä boksia. Mutta tässäpä sitten oli tämä arvostelu tällä kertaa. Seuraavan kertaan asti taas sitten moi.